Joo, siis me mennään. Joo. Noniin. Liikuntasali. Täällä me ollaan joka päivä. Aloitatko sä jo uuden videon? Joo. Käytä vaaleanpohjaisia sisätossuja. Mä oot vaaleanpohjaiset sisätossut. No niin, saiko vaaleanpohjaisia? Mitä olis seinäkin? Me kiipe. Mia tekee kohta maalin. Teitä ei onnistu. Hyvä hopea. Täällä kyntyy. Vähän sun vuoro. En minä tonne kameran kanssa lähde kiipeen. Mä voin kuvata sen. Et kuvaa. Tapiina. Hei. Mikä tää? Ota tos noi tuolta. Mitä tapahtuu jos avaan tän? Vittu. No. Vää. Apu. Mihin nää ovi veitään? Ei noi ovi. Käy vaikka tuo. Sun väline varasta sun kiinni. Niin. Sinä oot kiinni. Minä oot kiinni. Ai, mulla ottaa sydän vasta. Vähän tuhlaa sähköä, kun kaikki läpitetään palaa. Sammut. Mitä on tuosta asti? Onks tuli joku? Hei, sammut. Hyvä. Tässä aloittaa uusi video.